Mä oon jo pitkään etsinyt itselleni tämmösiä korkeavartisia snaikkereita, mutta en oo löytänyt semmosia, mitkä viellyttäis mun silmää, joten tilasin tämmöset valkoiset Jordanit, kävin ostamassa maalia ja aloin tuumasta toimeen ja pistin vähän uutta väriä pintaan ja sitten tietenkin vähän glittereäkin siihen, niin näin. Ja mitäs tykkäätte? Aika hienon näköinen, mutta tää ei riittänyt. Mä ajattelin, että mä pääs luonnostelen tohon päälle vielä tommosen koiran tassun kuvan ja maalaan senkin sitten vielä turkoosiksi. Siihenkin mä sitten vähän ripottelin glitteriä päälle, koska miksi ei. Ja hei, tässä olisi nämä valmiit kenkät. Aika hienot. Eipä hän ainakaan tuu samanlaisia vastaan kellään. Ihan uniikit. Made by me.